Tervehdys taas ja muistatteko tämän paikan? Meikä onkin mun vanhaa kovaa levyä, jossa oli kaikki varmuuskopioituna, kaikki jännä. Ja mä löysin tämän. Oi näitä muistoja. Tää kuulostaa nyt, voi reilu, että... Niin paljon eläimiä, oh god. Wow. Mushrooms below. Ai niin, tää on se vitu sienihuone, joka ei ikinä toiminut. Nää ei ikinä kasvanut, koska kiveen päällä. Tän, en mä tiedä, kyllä ne nyt pitäisi pystyä kasvaa kiveen päällä. Ainakin mä muistelisin niin. Miksi me laitettiin tää helvetin vipuu tähän, kun tuossa on... ihan sama. Ja tuossa se kakku, johon me ei ikinä koskettu. Hyi helvetti, kuinkahan vanha toi on nyt. Saatana. Enchant huone ja... Miksi tuolla kurpitsoja? Ai niin, se oli se mun nerokas idea. Siitä, että... Joo, en tiedä. Ui helvetti. Niin paljon muistoja. Jotku muistaa, jotku ei, mutta... Oh. Käyvää kattoo eliitin huone! Äijä on kuollut. Ei se oikeesti oo kuollut, älkää ottako liian tosissaan sitä mun videota. Vitu idiootit. Sori. Mutta oikeesti, ei se oo kuollut. Okei. Okay. Täällä on sen timantti. Se on nyt minun. Kiitos. Tästä nyt pois. Se on nyt minun timantti se. Miksi takka ei oo päällä? Ihan sama. Laitan tuohon timantti. Täällä on vielä hiilet ja kaikki tallessa. Ai ai ai. Oltaispa kirjoitettu joku helvetin kirja, niin olisi ollut tosi niin kuin, kivaa lukea nyt. Joku vittu joku päiväkirja, kun oltais tallennettu, niin olisi ollut kyllä siisti. Ai ai. Onks täällä levyä? Kyllä. Miksi nämä on päällekkäin nämä biisit? Ihan sama. Täällä on toinen. Kuunnellaan jompikumpi sitten, kun tämä yksi biisi loppuu. Tämä katto alakerta. Tai mikä tää nyt onko. Ai niin, tää polku vei sinne, sinne niin. Tänne. Tänne juuri. Tää on ihan turha paikka, mennään takaisin. Mä en tiedä miksi mä aloin tekemään tätä videota, mä vaan ajattelin, että herran vitu jumala, mä löysin tämän. Sori kun mä kirroin, mä oon vaan niin hyped. Mutta niin, mikä tämän tarkoitus oli? Mä piti, ai niin, mä aiottiin tehdä se tunneli sinne toiseen paikkaan. Mä en muista minne, mutta jonnekin kuitenkin. Ja tuolla tuli ihan pirusti sompeja kaikkea. Ja tämäkin oli ihan turha. Tonne mä en halua mennä, siellä ei oo muistuja. Entäs tämä? Tehtiinkö me mitään neteeri? Käydään katto. Oi. Wow. Arkku! Siinä on raakaa pihviä. Täällä ei ole mitään muuta, mennään takaisin. Okei. Nyt mennään laittamaan biisi pyöriin. Laittaa Maul. Se oli vissi se myyrälaulu. Kyllä. Vaan meidän varasto. Tää on ne tyhjiä. Tää no, ei nyt, näin ihan. Rinten stiiliä. Ui kartta. Onks tää niinku... Mä haluan katsoa. Aika vähän täytetty kyllä. Vau. Wow. Miten tää on muistanut joka ikisen tämmösen tää tallennus? Niin tarkka. Mutta tosi hyvä, että se on näin tarkka. Oi, aurinko alkaa laskea. Vaihdetaan biisi. Mä en tykkää oikein tosta biisistä vieläkään. Blocks. Eiku tämä oli se myyräbiisi. Hei, yläkertaan nyt. Ei tää ollut se myyräbiisi. En mä enää muista. Tuo oli se meidän roskis ja tämä oli se niinku tyhjinä roskakori ominaisuus. Ja tämä oli se maisemakerros.
jolla ei ollut mitään hyötyä myöskään. Mä kuulen sompeja. Oi terve. Ei helvetti, sä rikot se ove, eikö niin? Kuole. Kuole. Kyllä on sitkeä sompi. Mä laitan peacefulle ihan vaan siksi, koska mä en nyt jaksa noita sompeja. Vai siellä on niitä meidän sinisiä lampaita ja keltaisia superlampaita ja lehmiä ja... Oi, mä tappaisin itten, jos mä joutuisin tuonne vielä. Ja tämä ihanus. Ja nämä viljat, kurpitsat, meloonit. Mä muistan nämä vissiin bugit ja nämä kyltit. Niissä luki jotakin ihan bullshittia välillä. Tai jotakin, että niissä ei lukenut enää mitään, ne piti aina kirjoittaa uudestaan ja se oli arvostava. Tässä oli meidän variksen peläti tai... Ai niin, tää oli tämä, millä me aloitettiin joskus joku jakso. So many memories! Mä muistan, me hylättiin vissiin tää alue. Hei, missä se meidän jättiläinen on tai mikä se olika? Onko se vielä elossa? Vittu, jos se on. Oi että. Hei, mikä tää on? Joku ihan turha hommeli. Eikö ookki? Mä aistin turhuuden. Aa, joo, me päästiin, joo, me, kun me eksyttiin sinne jonnekin luoliin, niin mä hakkasin tämän portaiko. Joo, okei. Ja siellä se Suomen lippu. Kaunisti. Piru vie näitä kanoja on paljon. Ei! Nyt mä en pääse täältä pois ilman, että mä karkaa. Okei. Ei! Yksi pääsi karkuun. Tapa se. Noin. Hei, mikä tämä... Eiku niin jo, me katsottiin jo. Ai että. Täällä on niin paljon kaikkea. Tää biisi vieläkin soi. Täällä soi kaksi biisiä päällekkäin. Mä otan ton pois nyt, koska... Mä voin. Okei. Okay. Kävästään... Oliko siellä Suomen lipun luona mitään jännä? Että tää on tämmönen valtava nostalgiapommi mulle oikeesti. So many feelings coming up. Tears coming out. Much sad. Such Minecraft. Tuolla näkyy joku laavahommeli tai ehkä ne on soihtuja. Mä en enää muista. Eikö tässä ollut ennen tikkaa tuonne? Ihan sama. Täällä on soihtuja. Onko täällä sitten jotakin erityistä? Mä en enää muista, kun me yritettiin sytyttää tulleen tää mettä vissinkin. Kyllä. Jep. Sitten mä muistan, me aina yritettiin niitä endermaneja napata, mutta me ei ikinä päästy endiin tai mitään. Me vissiin merkattiin olla soihtuilla silleen, että missä se on se endi tai missä päin se on. En mä muista oikein. Man. Ei olisi ehkä pitänyt tehdä tätä videota. Nyt kaikki silleen, että ota eliitti takas. Ei se halua tehdä nää videoita. Ainakin minun tietääkseni. So yeah. Tää on nyt vaan teille kyyneliä, teille, jotka muistaa vielä eliitin. Ja aika moni muistaa sen takia, että jos upastetaan kanavan vittu hiljaa lampat! Että tuo on rasittavaa melua. Pitäis ehkä tappaa nuo kaikki. Ei viit. Mä syön raakaa kanallihaa tässä näette edes. Heitän teitä omilla kuukautisvuodoillanne. Jos ette tiennyt, niin kananmunat, joita te syötte, ovat oikeasti vaan ikään kuin kananmenkkaa. Ne ei ole niinku semmosia hedelmöityneitä munia. Mikä tämä paikka oli? Ai niin, täällä oli se... Au. Täällä oli se tämä mineshaft, mikä se onkaan. Joku semmonen kaivos, kaivaus.
En ole ihan varma, miksi sitä edes kutsutaan suomeksi. Vaikka olen suomalainen. Tekis mieli ehkä jopa tehdä videoita tässä samassa maailmassa, jatkaa tästä, niin ainakin tietäisitte mihin se... Mä oon poistanut ne kaikki vanhat videot, joten se olisi outoa ehkä. Vai oisko? Sanokaapa te. Antakaa mielipiteitä. Man. Ei tää on niin kivaa yksin tää Minecraft. Se on niin hiljaista. Oi lasia. Mitä varten me ollaan tätä tehty? Laitetaan tämä tänne. Vissiin expanboxi. Joo, me tehtiin expanboxi tätä. Oh man. Hetkinen, mä en ihan kunnolla tutkinut tätä paikkaa vielä. Onko täällä taulun takana jotain salaisuuksia? Ei kai. Solid stonea aivan vitusti. Koska expa. Niin me koitettiin niitä enchot. Tämä nukuu sun sängyllä eliitti. Ei täällä oikein mitään. Mä otin sun ainoa timantti. Mä kuulin laavaa. Excuse me. Täällä lähellä on laava. Mitä sä oot mennyt tekemään täällä? Salaisia projekteja. Jossain täällä. No, en tiedä. No, tämä oli tämmönen tällä kertaa. Toivottavasti itkitte ja ikävöitte tätä maailmaa. Ja kertokaa kommenteissa, miltä tuntuu. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa.